Joo, jos sä et oikeesti, ja mä en Robert vedettiin se duo, kun me voitettiin se. Johar. Niin, oli meillä joku bad player, ketä sanoi, että I facts you matter. Niin. Mä puhuin koko peli jollekin random vihulle suomalaisen, mikä oli maailman yksinäisin mies. Bro, ei valla. Se oli joku aivan skitso. Bro, vois te tolkker oikeesti. Ois kyllä Roopelle tässä myöskin sopis kyllä Roopelle niin hyvin, to be honest. Tässä oikeesti aika similarity. Vois olla Roobel goali, like tää on kato tätä jätkää, bro been hitting back day, like different. Bro knows only to hit back. Matis leg the day. backshotter. Back day again. Okei, nyt tulee the real questions. Jos saisit 100 per backshotti, kuinka monta backshottia? Ottais. 100 €. Per backshot, per pumppu. Ei mut fakta on se, että joko sä otat ne kaikki. Joko sä otat niin paljon kuin sä voit tai et yhtäkään. Siis joko se on all-nighteri tai ei mitään. Niin, se on vaan täysin samaa mieltä, koska mä väitän, että mä varmaan en ottaisi yhtäkään. Sit kun sä oot sä oot sua hävetää se eka jälkeen. Missä on tonni? Tonni. No se saattais olla melkein kaikki, en mä tiedä. Mä vedän jotain huumeet, niin mä unohdan kaiken fucking. Tonni, bro. Tonni per pumppu, Tonni bro. per! Bro. Bro, sä et kesätöihin, sä teet kuukauden. Mut se olisikin vaan yksi pumppu. There's the difference. No joo. En mäkään, mut tonni on tonni, bro. Bro, ei nyt niissä on reikää, ei niissä on vitosti reikää. No Simo meni ineen. Simo. Ei päässyt. Voi hittoa. Mä menen kans sinne, me se yhtään reikiä, fuck it. Pääsin. Mä näen sen nyt jo, mä pääsin. No ennen, mut siis niinku tarkoitan sitä, että niinku... Ai what? Miten? Okei. Slight miscalculation. Oi Weisburger. Näkö. Bro, te tuutte päin, mistä täällä on mermaidi? Tää on ihan ääs. Oh, cannot board. No on leg. Bro, fuck CS oikeesti. It's ass. Tää 1 euro Xbox Game Pass ja tuu pelaa Sea of Thieves, mihinkä mennään Galeoniin. Ei, Xbox Game Pass se on ihan ymmärretty. Se on ihan suosittu. Se on Xbox, se on literal Xbox, ketä sitä myy. Se on fucking Microsoft. Ne tietää missä sä asut, ne tietää mitä sun muna näyttää, like, bro, ne tietää kaikkea, ei sillä oo mitään väliä. No, Defendit, no jos sä sitä joka toinen minuutti otat kuvaa siitä, niin ne Defendit on kattonut pari ainakin. Ne lähetti jätkään. Bro, niillä on... Lähetti jätkään, bros. Miks hemetissä ne lähetti jätkään? Nyt ne kääntää rämmää meidät vastaan. What? Keep angle, bro. Heitä vasen. Missä se jatkaa? Näetkö se jatkaa? Ei se päässyt yneen. Meni. Ne rämmää. Simo on tulta. Tulta poikat. Mastoa down. Ei oo mastopalloja. Mulla ois. No, kannattaa. No, boardatkaa sen. Mä en fucking... Simo, sun pitää mennä tarpeeksi aikaisin bordaamaan. Sä Ei paljon myöhässä. Sä kommittaat kanuunoihin liian niinku... myöhään asti. Birdie. Toi ihan hyvä. Pääsiks? Yksi niistä on kuollut kans. En tiedä No, mä pääsin. Okei, hyvä. Jos jatkat tätä angleä. Tapoi yhden. Laita ankkuri. Mä otetaan vettä. Tässä on yksi tyyppi tossa edessä. Mitä? Tuliko pääs screeniin? Ei se pääse, se on liian kaukana. Vai just. Joo. Onks se ankkuri pohjassa? On varmaan. Niin onks se nyt niinku... No, done. Okei, nice. Big things. Nice. Big things. Mä korjaan Riiaus yhdessä laivassa. This feels like the 10 backshot for 10 grand. Minkä sä